lähetellä meidän sunnuntain juhlaa. Nyt saadaan ääni kuuluviin. Jumalan rauhaa kaikille ja tervetuloa yhdessä tänne Herran kasvojen eteen olemaan täällä me kaikki. Tänään on taas uusi Herran lomapäivä ja luotetaan siihen, että se on hyvä meille itse kullekin. Ja ennen kaikkea sen takia, että me saadaan tässä pelastettuna olla Jeesuksen nimessä koolla. Meillä on täällä tänään Hannu-Heikki Hyppönen saarnaamassa Jumalan sanaa ja Saarijärven helluntaiseurakunnan kuoro mukana johdottelemassa meitä ensimmäisen adventin tunnelmiin ja matkaan kohti joulua ja jouluodotusta. Muutamia puheenvuoroja tässä tämän kokouksen aikana on, mutta oikeastaan ei niistä sen tarkemmin vielä. Päästetään rukoillaan ihan tähän aluksi, pyydetään Jumalalta siunasta tähän kokouksien johdatusta ja sitten päästään heti kuoro johdattelemaan meitä eteenpäin tästä. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me Jeesuksen nimessä saadaan olla tässä sinun edessä. Ja kiitos siitä, että sinä olet omiasi kohtaan, haluat olla hyvää ja haluat antaa kaikkea sitä hyvää, mitä sinulla on varastossa ja annettavana. Ja pyydetään, että sinä olet tänään, Herra, sinun henkes kautta läsnä täällä ja täytät meitä ja rakennat meitä. Ja me halutaan olla, Herra, kaikki sinun evankeliumin työssä mukana omalla tavallamme. Ja me halutaan tänään julistaa sitä sanomaa, jota sä oot meille antanut julistettavaksi. Omilla elämillämme, omilla teoillamme, omilla sanoillamme. Mutta halutaan, että sinä siunaat ne ja johdatat niitä oikeaan suuntaan. Oh Herra täällä tänään kanssa, johdata kuoron lauluja ja kaikkia puheita, mitä tänään puhutaan. Ja kiitos kaikesta siitä hyvästä, mitä on menneellä viikolla meille tapahtunut. Ja kiitos siitä, että olet ollut meidän kanssa niissä kaikissa koettelemuksissa, mitä meillä on mahdollisesti ollut tämän viikon aikana. Oot Herra täällä meidän kanssa tänään ja auta meitä viettämään hyvä hetki sinun edessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Kuoro, olkaa hyvä. Thank you.
Ja vielä tulee yksi Hoosiana laulu, jonka kertoon pääsette mukaan. Äskeinen laulu oli hyvin iloinen, ja mehän on Hoosiannaa kuultu koko ikämme. Se on niin yleinen sana, että sitä käytetään jo halventavassa merkityksessäkin. Jos on oikein syönyt liikaa suklaata, niin housut huutaa Hoosiannaa. Mutta näin me ei huudeta. Ja Hoosianna ei tarkoita samaa kuin hip hip hurraa, vaan sehän tarkoittaa Herra, auta, pelasta. Se on se huuto, jota juutalaiset huusi, kun he näki kuninkaansa tulevan, erityisesti kun kuningas kruunattiin kuninkaaksi. Se on tässäkin kokouksessa meidän huuto. Me halutaan sillä osoittaa se, että hän on kuningas, häneltä tulee meille apu. On asioita, joissa me voidaan itse auttaa itseämme, mutta tiedätte, on hyvin paljon asioita, joissa vain Jumala voi auttaa. Ja myös kaikissa maallisen elämän tarpeissa on mahtavaa, jos me voidaan ottaa niissä Jumalan apu vastaan, antaa kunnia hänelle siitä, että hän on meidän huolenpitäjä, hän on meidän pelastaja, hän on meidän parantaja. Ja nyt kun lauletaan Hoosiannaa, me sanotaan, Herra, auta sinä, pelasta sinä. Yhä uudestaan ja vielä lisää ihmisiä Saarijärveltä, koko Suomesta, koko maailmalta. Kaikukoon sinun nimesi laajalle.
Kiitos Herralle. Kirjaimellisesti. Täällä menneellä viikolla perjantaina niin oli naisten ilta. Ehkä aika monetkin teistä oli täällä, mutta moni meistä ei ollut. Ja täällä oli siis erittäin paljon ihmisiä ja semmoisia, joista ei kukaan ollut ilmeisesti nähnyt jo kuullutkaan. Eli siis oli oikein kova menestys ollut, mutta mä pyytäisin oikeastaan Lampisen Justiinaa kertomaan, osaa vielä kertoa paremmin tästä, mitä on tapahtunut ja mitä ehkä tulemaan pitääkin mahdollisesti, en tiedä, mutta tervetuloa. Terve ja rauhaa kaikille. Otan tältä puhelimesta muistiinpanoja. Tosiaan terveiset naisten illasta. Meitä oli koolla 83 naista, näin joku laski. Ja me oltiin varauduttu silleen varovaisesti 60. Mutta meillä ihanasti riitti ruuat ja eikä ollut mitään hätää. Ja oli ihanaa, että oli näin paljon ihan, oli paikalla porukkaa. Kiitos kaikille, jotka oli järjestämässä sitä iltaa. Ja nyt naisia rupeaa erikseen tässä luettelemaan. Meitä on monta. Haluan kiittää JBT Tuomasta. Oli hoitamassa miksausta silloin perjantaina. Tosiaan aiheena oli nainen, sinä olet timantti. Ja Anniina Jakonen oli meillä siellä puhumassa tästä aiheesta. Ja sitten hän kertoi meille muun muassa erilaisista timanttien hiontatavoista. Ja hän nosti yhden hiontatavan esiin, mikä jäi erityisesti mulle mieleen, että timanttia hiotaan yhdistämällä. Eli me Jeesukseen uskovat, hänen ruumiinsa, meidät on yhdistetty. Meidät on tarkoitettu elämään yhteydessä toisiimme. Meitä hiotaan ja me saamme kasvaa tästä yhteydestä. Me saadaan jakaa elämän iloja ja suruja toisillemme. Me saadaan tukea toinen toistamme. Meidän yhteiset keskustelut antaa meille näkökulmia, joita ei ehkä osannut ajatellakaan. Me saamme pureskeltavaa ja mietittävää asioita, joita me voimme tutkia yksinäisissä hetkissä omassa jumalasuhteessa, rukoilla ja tutkia Raamattua. Yhteys antaa virtaa siihen omaan henkilökohtaiseen jumalasuhteeseen. Ja sitten kun me tullaan taas jälleen yhteen, me ollaan ehkä saatu jotain uutta jaettavaa toisillemme. Mä toivon, että meistä jokainen tässä seurakunnassa saa kokea yhteyttä. Ja toivon, että meidän rukous saisi olla, että me saadaan kuulla ja nähdä toisemme. Saadaan kuulla Jumalan kehotusta, kun hän meitä kehottaa menemään veljen tai siskon luo. Haluaisin tosiaan siis, että toivoisin ja rukous aiheena se, että me osattaisiin luoda toisiimme yhteyttä. Ja kiitetään Jeesusta siitä, että hän on meitä yhdistämässä. Muistetaan tosiaan tätä naisten työtä, ja näille tapahtumille selkeästi on kysyntää, koska oli paljon naisia paikalla. Ja tosiaan se oli sellainen ajatuksia, mitä mulle jäi mieleen, ja meillä on sitten tämän kokouksen jälkeen on alakerrassa kahvit naisten työ hyväksi. Kiitos Justiina.
voin näin niin kuin sivusta seuraavana sanoa että ihmiset, jotka järjestää näitä iltoja, niin ottavat sen tosissaan ja niin kuin Herran palvelutyönä. Ja on muuten monta iltaa valmisteltu eri tavalla sitä, että se on rukouksilla ja monilla kädentöillä valmisteltu ne illat. Ja kehotan kyllä, jos joku naisista ei ollut, vain harvat ja valitut meistä miehistä pääsee sinne näköjään miksaamaan, mutta naisille se on kaikille avoinna. Se on kyllä erittäin vaikuttava työmuoto. Ja sitä tosiaan pääsee. Ja oikeastaan se, mikä justiina rukouksena tuossa oli, että yhteisseurakunnan kesken kasvaisi täällä edelleenkin, niin sitähän siellä kahvilla muun muassa tämän kokouksen jälkeen mahdollisesti rakentaa tässä aika helpolla ja matalalla kynnyksellä. Voisin ottaa tähän sitten... Jos jollakulla on jotain ilmoitettavaa, niin kohta saa suunvuoron, mutta mä muistutan suht nopealla aikataululla meille sovitusta paasto- ja rukouspäivästä, joka on tulossa nyt ensi lauantaina, 3.12.12-12-15. Mä sanoin tästä viime viikon kokouksessa, mutta kerron uudestaankin vielä. Meille tässä... Syyskuussa tuli niin kuin vanhimmistolle, eli koko seurakunnalle sana siitä, että tai kehotus paastoon ja rukoukseen. Ja sehän jo lähtökohtaisesti on ihan hyvä kehotus aina, ja eikä sitä sillä tavalla niin kuin pidä torjua, jos semmoisen kehotusta tulee. Ja aina meillä on niin kuin syy etsiä Jumalan kasvoja. Ja tämmöiseltä henkilöltä vielä, en kysynyt häneltä lupaa, että saisin sanoa nimeni ja sanoa nimeä sen takia, mutta hän erikseen soitti ja sanoi, että tälle meidän seurakunnalle ja jollekin muille Herra on kehottanut ilmoittamaan tästä asiasta. Ja Joelin kirja ensimmäisen luvun hengessä, niin kehotettiin rukoukseen ja paastoon. No se tapahtui syyskuussa ja sitten... Toinen osa siitä sanasta oli se, että tämä vahvistaa myös muiden ihmisten kautta, toisten ihmisten kautta. Ja koska siinä oli semmoinen vielä lisäys siinä, niin sitä ajateltiin, että no jäädään odottamaan sitä, että se vahvistuu vielä jotakin kautta. Ja niin kuin tässä viimeiskin sanoin, niin jos te olette Kuusjärven joukon rukouskirjeen lukenut, joukon nimen mä uskallan sanoa, kun se on julkinen rukouskirje oli, niin oli se kehotus tästä aivan tähän samasta Raamatun kohdasta ja kehotuspaastoon ja rukoukseen ja koettiin näin, että se vahvistuksena on sitten tämän päivän järjestämiseen, ja se on nyt siis ensi lauantaina. Ja siinä on siis 12, 13, 14 kelloajat, kun semmoisia tunnin mittaisia jaksoja pidetään aina pikkasen eri teemalla. Hannu Heikki ja Sven ja minä ollaan siellä ainakin mukana, ja toivottavasti mahdollisimman moni teistä. Ja... keskitytään tosiaan. Silloin ei ole kahvia eikä sillä tavalla ei rakenneta yhteyttä, silloin rukoillaan yhdessä ja etsitään Herran kasvoja. Enkä lukemaan sitä Joelin kirjaa kohtaa tarkemmin, jokainen voi lukea sen ja lukekaa koko luku ihan alusta loppuun. Ja mitä se puhuu teille, niin sitä voi tuoda vaikka sinne sitten ensi lauantain tilaisuuteen. Mutta se on siis ensi lauantaina. Sitten meillä muuten poikkeuksellisesti on vanhimmiston kokous jo, ei ole kuukauden ensimmäisenä maanantaina, vaan kuukauden viimeisenä, eli tulevana maanantaina. Niin se muistutuksena, että jos on jotain semmoista erityistä mielessä. Ja itse asiassa nyt olisi hyvä jos... Jonkun verran palautetta ollaan saatu tästä majakkatyön tulevaisuuden suunnitelmista, niin jos siitä on jotain ajatuksia, niin ilman muuta ottakaa vanhimmiston jäseniin yhteyttä, niin siitä taas keskustellaan seuraavassa asiakokouksessa, mutta puhutaan myös huomenna tuolla vanhimmiston kesken sitten. Ja avoimen taivaan alla keskiviikkona. Se on sinänsä normaali ohjelma, mutta huomautan siitä edelleen. Erittäin hyvä ilta, missä pääsee keskustelemaan uskon asioista. Normaalisti meillä on niin kuin rukouspainotteisia iltoja, mutta
mutta tässä niin kuin keskustellaan, pääsee jokainen keskustelemaan, ottamaan osaa ja, tai olemaan hiljaa ja kuuntelemaan. Se on toinen vaihtoehto, että siinä vapaus myös vallitsee, mutta se on oikein hyvä semmoinen, jossa yhdessä saadaan kasvaa Herrassa. Muuten meillä aika lailla normaalia ohjelmaa on ehtoolliskokous sunnuntaina. Hannu-Heikki Hyppynen, Moisi on Tarmo. No, siitä voisin muuten vielä sanoa sen verran, että Tarmo on nyt oikeastaan niin viimeistä kertaa on jäämässä vanhimmistosta pois ja näitä kokouksia ei ainakaan enää säännöllisesti järjestele. Ehkä joskus sitten saadaan vielä houkuteltua johonkin erityiseen, mutta ei ainakaan säännöllisesti järjestele. Ja Tarmo on tosiaan viikon päästä paikalla, niin semmoinen tämä elämänvaihe jää hyväksi kokous niin sanotusti, vaikka emme Tarmoa mitenkään muuten hyvästillä. Pyhäkoulu alkaa. Hyvä. Siinä oikeastaan ensi viikon tapahtumista. Nostot. Oliko muuta ilmoitettavaa tai kerrottavaa meille yhteisesti? Onko jotain mielessä? Mennään sitten eteenpäin. Muistakaa rukouksista tämän päivän tilaisuus. Joo, aivan. Joo, siitä mun piti kanssa sanoa, joo, totta, että ukrainan kielen tilaisuus. Tai venäjänkielinen tilaisuus, mutta erityisesti ukrainankielisille suunnattu tilaisuus tulee tämän tilaisuuden jälkeen myöhemmin iltapäivällä, 3 aikaa muistaakseni alkaa. Niin muistetaan sitten vielä tässä, kun rukoillaan. Ja itse asiassa nyt kun muistit, niin minulla on niin huono muisti, niin minä unohdan sen kuitenkin. Rukoillaan saman tien ennen kuin siirrytään eteenpäin tässä. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me ei kiitetä sitä sodasta, mikä siellä Ukrainassa on, mutta kiitetään siitä, että saat senkin tilanteen yläpuolella ja saat sen sallinut sen tilanteen siellä. Ja sieltä pakoon lähteneitä ihmisiä saat Herra tuonut tänne Saarijärvelle. Ja kiitos siitä, että me saadaan olla heihin yhteydessä ja kiitos siitä, että sinun seurakunta saa toimia heidän kanssaan ja ei tiedetä, että tai ehkä siellä ei kovin monia vielä sinua vielä tunne tai ainakaan vielä käynyt ilmi, mutta Herra pyydetään, että ne, jotka sinua tuntee, että he saisi kokea siunauksena olla täällä ja ne, jotka sinua Herra ei vielä tunne, että he saisi löytää sinut. He saisi löytää sen pelastuksen. He on löytänyt hetkellisen pelastuksen, kun hän pääsi pois sieltä sodan jaloista, mutta anna heille löytää se ihan kaikkinen pelastus Herra sinussa. Ja pyydetään Herra, että tuo tänne tänään ihmisiä kuuntelemaan sitä, mitä sulla on heille sanottavaa ja puhu suoraan heidän sydämeen, niin että he vois sulaa ja jos vaikka he on vastustellut sinua aikaisemmin, niin saisi lopettaa sen vastustelun. Ja jos he ei koskaan sinusta kuullutkaan, niin että he sais ymmärtää, että mikä on todellista ja kestävää tässä maailmassa. Kiitos Jeesus siitä. Oot täällä väkevästi läsnä tänään iltaan asti ja jokaisen ihmisen kanssa, joka täällä tänään käy. Jeesuksen nimessä. Amen. Mä voisin sitten jatkaa ajatuksia Joosefista, mitä on noussut tässä viimeisen 2 viikon aikana mieleen. Viimeksi puhuin tällä paikalla niin kuin avioliittoon liittyvistä asioista ja se jäi niin sanotusti reilusti kesken, mutta en jatka sitä nyt, kun se jäisi vieläkin kesken, niin en jatka sitä, mutta siitä erikseen nauhoitetaan kyllä sitten jakso, joka tulee Urho TV:seen sitten Usko TV:seen näkyville. Mutta lähdetään, puhutaan tänään Joosefista. Erityisesti alkoi puhuttelemaan se asia, miten Joosef, tiedätte kaikki sen tarinan, miten Joosef oli isänsä lempipoika ja muiden veljeen vihaama. Ja sitten Joosef myytiin, aikanaan veljet myi sen Egyptiin ja sitten siellä
siellä, että vaikka joutui täysin väärin kohdelluksi, niin Jumala kuitenkin kohteli hyvin sitten häntä siellä. Mutta erityisesti alkoi puhuttelemaan se, että kun hänet oli ostettu Potifarin taloon. Mä vertaan tätä vähän niin kuin meihin kristittyinä, kun me ollaan aikana tultu uskoon ja eletään tässä Jumalan valtakunnassa. Potifar oli siis orjamarkkinoilta käynyt ostamassa Joosefin ja tuonut hänet omaan kotiinsa. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 39. luvussa voi lukea sieltä. Ja jos me ajatellaan sitä, mitä siinä Joosefille tapahtui, niin Joosefhan täysin ilman omia ansioitaan oli siellä orjana vähän niin kuin odottamassa pelastumista niin sanotusti, tai odottamassa ehkä huonoakin kohtelua tai elämänsä päättymistä, mutta kävi niin hyvin, että hänet egyptiläisen hoviherran taloon, Potifarin taloon valittiin ja sai elää siellä hoviherran talossa omaa elämäänsä. Ja siellä sitten sanotaan vielä, että Herra oli Joosefin kanssa. Joosef pääsi sinne taloon, Herra oli Joosefin kanssa ja antoi hänen menestyä kaikessa, mitä hän teki. Ja kun Joosef eli siellä Potifarin talossa, niin hän teki työtä sen talon ja hoviherran parhaaksi, Potifarin parhaaksi. Ja keräsi kovasti omia ansioita niin sanotusti. Ilman armoa hän pääsi sisään, mutta kun hän oli päässyt sisälle, hän alkoi sitten tekemään työtä. Hän teki työtä Herralle, omalle Jumalalle ja sitten tälle maalliselle isännälle. Ja hyvin tehdystä palvelustyöstä, niin hänet palkittiin vähitellen, hän nousi korkeammalle ja korkeammalle siellä talossa. Ja lopulta niin kuin ei ollut mitään, mitä Potifar olisi kieltänyt sieltä Joosefilta, kuin se, että omaa vaimoa ei antanut, mutta kaikki muut oli sallittua niin sanotusti. No, Joosefilla oli paljon ansioita hyvin tehdystä työstä, mutta yksikään niistä ansioista ei tuonut sisälle sinne taloon. Se oli ainoastaan niin kuin se armo ja se asia, että hänet vaan satuttiin valitsemaan sinne sisälle. Ja ilman sitä armoa niin talon sisälle pääsystä, niin millään teolla, mitä ennen sitä tehtiin tai sen jälkeen tehtiin, niin ei ollut oikeastaan mitään merkitystä loppujen lopuksi. Joosef olisi voinut olla semmoinenkin ihminen, joka ei ehkä ihan niin innokas tai ihan niin taidokas olisi ollut tekemään niitä töitä ja olisi silti saanut olla siellä palvelemassa siellä herran talossa, hoviherran talossa, ihan yhtä lailla. Ja sitten asema olisi ehkä ollut vähän eri, mutta olisi varmasti ollut ihan tyytyväinen siihen omaan paikkaan siellä. No sitten mennään vähän eteenpäin. Kuten tiedetään, niin sitten tämä Potifarin vaimo kovasti alkoi vikittelemään Joosefia ja halusi sitten pettää miestään Joosefin kanssa, näin niin kuin tylysti sanottuna. No Joosef kieltäytyi siitä, kyllä. Mutta se tilanne meni niin pahaksi, että se Potifarin vaimo sitten lopulta sitten syytti ihan julkisesti, että näin kävi. Että Joosef yritti hänelle tehdä väkivaltaa ja yritti lähennellä. No, Potifar teki sitten sen, mitä varmasti kuka tahansa aviomies siinä tekee. Eli sitten toteaa, että se on kerrasta poikki ja nyt lähde tästä ja et koskaan tule mun vaimo lähelle enää. No siinä Potifar tosi teki virheen, mutta jos nyt ajatellaan, että se olisi ollut totta, niin näinhän siinä käy. Ja siinä tilanteessa, kun palvelija kääntyisi isäntäänsä vastaan, niin millään aikaisemmalla hyvällä teolla ei ollut enää mitään merkitystä. Että olit sä miten hyvä tahansa, miten paljon olit tehnyt kaikkea hyvää, niin sillä ei ollut enää mitään merkitystä. Pimeyteen joudut ja takas vankilaan joudut, niin kuin Joosef joutui siinä tilanteessa. Ja sama periaate kyllä toimii Jumalan valtakunnassa myös. Ja monelta osaltaan nämä,
nämä muinaiset tavat elää, niin, niin tuntuu, että ne on aika lähellä kuitenkin sitä, mitä, mitä Jumala on, on tarkoittanut, että millä, millä tavalla, tai ne suuret linjat on, on, että mitä Jumala on halunnutkin, että ihmiset elää. Ja no, tässä niin kuin mä sanoin, niin Potifar kyllä teki virheen tässä tilanteessa kuin usko vaimoa, mutta eli vaimo teki siinä väärin ja sai Potifarin tekemään väärin, mutta Jumala ei tee virheitä. Eli jos me Jumalaa vastaan rikotaan, niin sitten Jumala ei siinä tee virheitä. Eli jos me käännytään Jumalaa vastaan, niin, niin millään aikaisemmalla hyvällä teolla ei ole enää mitään merkitystä. Me ei pystytä niin kuin ansaitsemaan sitä vähän heikompaa taivaspaikkaa sillä, että me oltaisiin paljon tehty hyvää, jos me kuitenkin käännytään lopulta Jumalaa vastaan jossain vaiheessa. Eli Jumalan valtakunnassa me sisälle päästään, niin meille riittää ainoastaan se, että me uskotaan. Uskotaan siihen, että Jumala on luonut meidät. No, me uskotaan siihen, että Jumala vaatii täydellistä synnittömyyttä, että me pysytään Jumalassa kiinni ja Jumalan yhteydessä. No, sitten me ymmärretään se, että eihän meistä kukaan ole synnitön, koska siihen riittää se pienikin synti. Mikä tahansa pienikin valhe ynnä muu, niin kaikki me ollaan syntisiä ja ollaan Jumalan kirkkautta vailla. Ja ollaan jouduttu ero Jumalasta. Ja me uskotaan siihen, että synnin palkka, se on kuolema. Eli ero, ikuinen ero Jumalasta. Sitten me uskotaan siihen, että Jumala antoi oman poikansa, joka siis oli synnitön. Jumala tuli ihmiseksi, eli synnittömän elämään ja kuoli meidän puolestaan. Ja Golgatan ristillä me kaikki synnit maksettiin, me kaikki syntivelat maksettiin. Yksi täydellinen ihminen, synnitön ihminen, pystyi maksamaan meidän kaikkien synnit. Ja saadaan olla sen takia yhteydessä Jumalaan. Ja kaiken lisäksi vielä, Jumala herätti Jeesuksen kuolleista. Sitä varten, että Jeesus elää tänäkin päivänä ja hallitsee edelleenkin tänä päivänä. Ja meidän ei tarvitse muistella vain menneitä urotekoja, vaan luottaa siihen, että Jeesus on totta tänäkin päivänä. Ja Jeesuksen seuraaminen on elävä Jumalan seuraamista edelleenkin tänä päivänä. Ei kuolleiden tekojen tekemistä tai mitään muutakaan. Kun me uskotaan tämä, me ollaan taivasten valtakunnassa sisällä, ilman mitään tekoja. No sitten kuitenkin sanotaan, että kun me ollaan siinä taivasten valtakunnassa, niin me voidaan tulla siellä suureksi. Jeesus itse sanoo, että voidaan tulla suureksi siellä taivasten valtakunnassa. Markuksen evankeliumi 10 ja 42-45. Te tiedätte, että ne, joiden katsotaan olevan kansojen ruhtinaita, herroina hallitsevat kansoja ja mahtavat pitävät niitä vallassaan. Näin ei saa olla teidän keskuudessanne. Joka teidän joukossanne tahtoo tulla suureksi, se olkoon palvelijanne. Ja joka teidän joukossanne tahtoo olla ensimmäinen, olkoon kaikkien orja. Eihän ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan, antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Eli sillä tavalla voidaan tulla suureksi taivasten valtakunnassa, kun me palvellaan Jeesusta kanssa ihmistämme. Ja se on ihan oikeinkin pyrkiä olemaan tässä mielessä suuri, pyrkiä palvelemaan ihmisiä, palvelemaan Jeesusta sillä paikalla, missä me ollaan. Mutta sillä me ei olla ansaittu meidän pelastusta. Meidän pelastus on jo olemassa. No, vaikka miten paljon ollaan palveltu ihmisiä taas sitten, niin kuin Joosefille silloin kävi, niin silläkään ei ole mitään merkitystä loppujen lopuksi. Että ollaan me miten paljon palveltu ihmisiä, miten paljon palveltu Jeesusta, tehty miten paljon hyviä tekoja tahansa. Niin sitten jos me jossain vaiheessa käännytään pois Jumalasta. Aletaan elämää synnissä. Kaikkihan me tehdään syntiä ja tehdään parannusta meidän synneistämme, mutta siis jos me eletään synnissä, eli käytännössä ei välitetä enää siitä, mitä Jumala meiltä haluaa tai
mitä Jumalan mielestä oikein tai väärin, niin mikä ei voi meitä pelastaa sit siinä vaiheessa. Ja tullaan takaisin siihen asiaan, että yksin usko Jeesukseen pelastaa. Vaikka puhutaan hyvistä töistä ja puhutaan, että järjestetään naisten iltoja tai tehdään monia muita hyviä asioita ja ollaan niin kuin, näytetään ulospäinkin hyvältä. Kyllä, sekin, siitä lähtien. On kiilotettu kilpeä, minä ainakin. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Sillä ei yhtään mitään merkitystä enää siinä vaiheessa, jos ei usko Jeesukseen kiinnosta. Uskosta seuraa elämä. Sitten, jos ei välitä, uskosta Jeesukseen seuraa elämä. Ja siitä, jos ei me uskota Jeesukseen, ei haluta seurata, ei haluta tehdä sitä, mitä hän haluaa meidän tekevän, niin siitä ei seuraa elämä. Siitä seuraa kuolema. Ja jos täällä tänään joku on semmoinen, joka ei ole vielä Jeesuksen oma, niin kyllä se tänäänkin on mahdollista. Tänä päivänä on mahdollista antaa elämänsä Jeesukselle. Ja jos niin ajattelet, että tänään on se päivä sulle, niin tuu juttelemaan tässä kokouksen jälkeen mulle tai Hannu Heikille tai jollekin muulle uskovalle, jonka tunnet, tiedät, että on uskossa niin, ja uskallat puhua, niin me puhumaan. Minä lopetan tähän ja seuraavaksi päästetään kuoro taas tänne esille johdattamaan meitä ylistykseen. Ja kerätään myös uhri tässä sitten, kun onko heti aluksi. Joo, kyllä. Voitaisiin vielä siunata se uhri tässä ja sitten mennä eteenpäin. Kiitos Jeesus siitä, että saadaan olla sinun omia ja me annetaan uhria huulillamme ja teoillamme ja se mitä me puhutaan ja se mitä me tehdään, mutta me saadaan Herra antaa myös omistamme siitä, mitä sä oot meille antanut taloudellista hyvää, niin me saadaan ilosta antaa se, mitä annetaan. Ja sä et Herra meitä pakota, mutta me saadaan ilosta antaa. Se, mitä tänään kerätään, niin auta meitä seurakuntana käyttämään sitä viisaasti sinun valtakunnan työ hyväksi ja niihin asioihin, mitkä sinulle on tärkeitä, eikä meille ihmisille. Jeesuksen nimessä. Amen. Kuoro, olkaa hyvä.
Kuoron kanssa jatketaan tätä samaa aihetta. Tuossa sanottiin sitä, että me odotetaan Herraa, ja missä Herra on, siellä on rakkaus ja ilo ja palava sydän. Monet ihmiset tykkää odottaa. Ei jäädä me vaan odottelemaan Jeesusta. Hänen toinen paluunsa on se, jota me odotetaan, mutta muuten hän on antanut jo pyhän henkensä meille. Ja me on kuorossakin käyty teologisia keskusteluja tästä, kun meillä ekalaulussa lauletaan, että pyhä henki saavu tänne. Hän on jo saapunut, hän asuu jokaisen omansa sydämessä, mutta me ymmärretään, ei pyhä henki koskaan tule meidän elämään väkisin eikä valtaa alaa väkisin, vaan meidän tehtävä on avata ovet, raivata elämässämme tilaa hänelle. Toinen laulu on erityisesti Hannu Heikelle, saarnalaulu. Hannu Heikki aina vannottaa meitä, että meidän rakkaus ei saa kylmetä, ei toisiamme kohtaan, ei Jeesusta kohtaan. Siinä pankki räjähtää, kun me lauletaan Anna palaa, tulkaa siihen taas mukaan. Myös tämän ensimmäisen laulun, rukouslaulun kertosäkeistöön pääsette mukaan. Ja tämä on pimeä aika, nyt tarvitaan jokaista pientäkin liekkiä, mutta kun niitä on monta, ne valaisee tosi paljon. Ja lohdullista on se, että kaikilla lampuilla on oma yhteys taivaalliseen öljyhanaan. Thank you.
avun jokaisen sydämeen. Kulje idästä länteen, pohjoisesta etelään, saavun jokaisen tällaisen laulun jälkeen, niin on aivan huippu, eikö? Ja voitte sieltä vapaasti ylistää ja palvoa Herraa adventtina. Adventti ilmestyminen, ihmeellinen tapahtuma. Sitä se tarkoittaa suomeksi, ilmestyminen. Ja kun hän ilmestyy meille tänään voimassaan ja rakkaudessaan, armossaan, niin tämä on meille juhlahetki. Avaa sydämesi hänelle. Toivota pyhä henki tervetulleeksi omaan elämään, Kristus hallitsijaksi. Kiitos Jeesus, että täytät tämän temppelin läsnäolosi. Että jokainen, joka on tänne tullut,
tietää, olemme sinun tilaisuudessasi, jossa korotamme, ylistämme sinun nimesi. Korotamme sen kaikista korkeammalle, yli kaikkien nimien. Kiitos, että osoitat voimasi tänään, tässä ja nyt. Olet tämän päivän Herra, haluat armahtaa meitä, nostaa meidän uskomme tasoa. Anna meidän palaa voimakkaammin kuin koskaan aikaisemmin. Kiitos, että olet rikas antaja kaikille, jotka sinua avuksi huutaa. Herra, siunaamme toisemme ja anna sanasi uskossa sulautua meihin. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Sakaria 9:9. Eikö ole vielä? Kokeillaan painaa tuosta. Nyt. Onko vielä? No niin, kattokaa. Sakaria 9:9. Iloitse suuresti, tytär Sion, riemuitse, tytär Jerusalemin, sillä sinun kuninkaasi tulee sinulle, vanhurskas ja auttaja hän on. On nöyrä ja ratsastaa aasilla, aasintamman varsalla. Tämä profeetia on siis Sakarian profeetia noin 500 vuotta ennen Kristusta. Minä hävitän vaunut Efraimista, hevoset Jerusalemista. Sodan jousi hävitetään ja hän julistaa rauhan kansoille. Hänen hallituksensa ulottuu merestä mereen, Eufrat-virrasta Hamaan maan ääriin. Ja myös sinun vankisi, minä sinun liittosi veren tähden, päästän pois vedettömästä kuopasta. Iloitse, tytär Sion, sinun kuninkaasi tulee sinulle, vanhurskas ja auttaja hän on. Ja adventtiaika, hänen ilmestymisensä aika, valmistaa meitä jouluun. Ja meidän sydämemme valmistautuu siihen kuuliaisuudessa, uskon kuuliaisuudessa. Ja haluan jatkaa tästä kuuliaisuuden aiheesta. Nimittäin kun tämä profeetia sitten toteutuu, niin avataan Luukkaan evankeliumi 19, kun tämä sitten 500 vuotta myöhemmin toteutuu, niin mitä tapahtuu? Tässä tarvitaan sitten jo opetuslapsia. Ja tapahtui, kun hän tuli lähelle Betfagea, Betaniaa, ja 29, sille vuorelle, jota kutsutaan Öljymäeksi, että hän lähetti kaksi opetuslastaan sanoen, menkää edessä olevaan kylään, niin sinne tullessanne te löydätte sidottuna varsan, jonka selässä ei vielä yksikään ihminen ole istunut. Päästäkää se ja tuokaa tänne. Jos joku kysyy teiltä, miksi te sen päästätte, niin sanokaa näin, Herra tarvitsee sitä. Eli he menivät, päästivät ja sanoivat. Ja profeetia toteutui. Sitten kansa levittää vaatteensa tielle, alkaa valtavat juhlat. Mutta kaikki eivät tule mukaan juhlaan. On tietty ryhmä, jotka eivät tule mukaan. Joissakin tilaisuuksissa, kun pidetään tilaisuuksia, niin siellä joskus on ollut ryhmä, joka ei tule mukaan. He kattelee. Ja muistan kerran, kun eräille veljille jouduttiin sanomaan, että no, kun me rukoillaan, niin tulisit rukoukseen mukaan. Mutta hän vaan tyytyi katselemaan, miten me pärjätään. Tuleeko virheitä? Olemmeko tarpeeksi fiksuja? Ja hän katseli sivusta. Kun kansa alkaa juhlia ja opetuslapset alkavat suurella joukolla, suurella äänellä iloiten kiittämään Jumalaa kaikista voimallisista teoista, jotka olivat nähneet, sanoen, siunattu olkoon hän, joka tulee kuningas Herran nimessä, rauha taivaassa ja kunnia korkeuksissa. Muutamat fariseukset kansanjoukosta sanoivat hänelle, opettaja, nuhtele opetuslapsiasi.
he eivät olleet mukana. Miksi? Heille tarjottiin mahdollisuutta polvistua kuninkaan edessä, nöyrtyä ja alkaa kuuliaisuudessa seuraamaan Kristusta. Se heille annettiin se mahdollisuus. Miten tänään meidän kanssa, tullaanko mukaan juhlaan? Kun opetuslapset suurella voimakkaalla äänellä alkavat ylistää, tulemmeko mukaan? Opetuslapset olivat kuuliaisia ja menivät vastoin kulttuuria sanomaan tiettyjä asioita. Päästäkää tuo aasin varsa. Ja millä perusteella Herra tarvitsee sitä? Kun sinä menet naapurin luo ja sanot, että nyt tuo auto, niin lähtisin tuossa ajelemaan vähän Herran asioille. Herra tarvitsee sitä. Vähän samasta asiasta on kysymys. Riippuen merkistä, mutta otetaan sieltä niin kuin aasin tyyppi sieltä päästä. En sano nyt merkkejä, ettei kukaan loukkaannut. Mutta Rolls-Royce se ei ole. Herra tarvitsee sitä. Ja että profeetia toteutui, en tiedä ymmärsivätkö he yhtään mitään, missä mennään. Että Sakaria on 500 vuotta sitten profeetoinut tämän asian ja he saavat olla mukana siinä. Sinä ja minä saadaan olla mukana valtavissa asioissa. Joulun ihmeessä ja lähteä mukaan myöskin tähän, että me ole tässä joukossa, jotka sanoo opettaja nuhtele opetuslapsi. Miten joku voi olla noin eri hengessä? Toiset huutaa ja riemuitsee ja huutaa hoosiannaa oikeasti. Ja toiset arvostelevasti siellä vieressä nuhtele opetuslapsiasi. Jumalan kansa saa olla täynnä riemua. Anna palaa. Anna palaa. Tässäkin kokouksessa anna sydämesi roihutulla esiin ja julki. Anna palaa. Jos ei tulta ole, niin pyydä sitä taivaasta. Tämä asia on hyvin simppeli. Kuuliaisuus. He menivät, päästivät ja sanoivat. Olisi voineet sanoa, että me ajateltiin, että hevonen olisi mukavampi. Ihmisillä on joskus omia ideoita, eikö totta? Joo, sekin vielä. Me ajateltiin, että heppa olisi semmoinen komea. Miksi aasi? Ei se sovi tähän, että aletaan huutaa hoosianna Daavidin pojalle. Mutta hän tuli nöyränä. Kun avataan ensimmäinen Pietarin kirje luvusta 2 jakeesta 7. Teille siis, jotka uskotte, se on kallis, mutta niille, jotka eivät usko, on se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, tullut kulmakiveksi ja kompastuskiveksi ja loukkauskallioksi. Koska he eivät tottele sanaa, niin he kompastuvat, ja siihen heidät on pantukin. Monet uskovatkin ihmettelee, että miksi mä kompuroin niin kuin joka välissä. Mistä tämä johtuu? Ja ihmettelee, monet ihmiset ihmettelee melkein puolet elämästä, että mistä tämä kompurointi johtuu. He eivät tottele sanaa.
eivät ole kuuliaisia sanalle. Omalla kohdalla voi sanoa, että joka kerta, kun olen ollut kuuliainen Jumalan sanalle, on valtava hyvä olo. Valtava hyvä olo ja todella ihana vaeltaa. Mutta kun en tottele sanaa, tulee valtava huono olo. Ja olen ajatuksissani kompastunut jo. Siellä jossakin on kuva lätkäjoukkueesta, jota valmensi Itävallassa. Onko se siellä? Pistä vaikka kiertämään aina sinne taakse. Ja siinä on joukkue, joka halusi oppia pelaamaan jääkiekkoa. Ja halusivat suomalaisen valmentajan. Se tulee se kuva kohta. Jos löydätte, se on noin 30 kiloa sitten otettu, niin katsokaa sieltä sitten, joko se kiertää siellä. Ja löydätte sieltä sitten valmentajan. Ja noina vuosina, jona valmisi tätä joukkuetta, niin yksi asia tänään Jumala muistutti. Oli kyllä ihmeellistä, kun katsotte sit sitä kuvaa. He tekivät juuri niin kuin olin sanonut. Ja me voitettiin sellaisia matseja, joita ei periaatteessa tuolla materiaalilla olisi pitänyt voittaa. Kun, joo, se on siellä, joo, näytä, just siinä oikealla. Ja sitten meidän Timi on siinä sylissä. Meidän pikku Timi sai pelata erityisluvalla vielä. Siinä on raavaita miehiä, jotka halusi oppia pelin hienouden ja halusivat voittaa. Hyvin erilaisia ihmisiä, niin kuin mekin täällä tänään. Mutta me haluamme oppia Jumalan, Kristuksen hienouden, kauneuden, mahtavuuden, suloisuuden. Ja me haluamme voittaa. Ja ne teki juuri, kun mä huusin pelaaja-aitiosta heille ohjeet, he teki aina just niin kuin sanoin. Ja tänä aamuna Jumala muistutti, että muista. Mitä kuuliaisuus saa aikaan? Kuuliaisuus Kristukselle, missä voidaan olla mukana. Saada oppia tuntemaan evankeliumin hienous, upeus, taivaan valtakunnan aarteita, jo maistella tulevan maailmanajan voimia. Ja olla kuuliaisia ja voittaa. Kun päätät tänään, että Herra, anna mun olla kaikilla elämän alueilla kuuliainen. Sinun täytyy laskea hyvää perusta. Ja se on se, että tiedät, että hän rakastaa sinua. Hän haluaa vain sinun parastasi. Että se, mitä hän sinulta sitten odottaa, ja kun sanaa luet ja alat sitä noudattaa, niin hän antaa siihen voiman. Kaikki on sinun parhaaksesi. Koska he eivät tottele sanaa, he kompastuvat. Jos kompuroit ja tuntuu, että ainakö tämä on tätä, niin tarkista, oletko kuulijainen sanalle, totteletko sitä. Kun rakastat sanaa, rakastat taivaallisia asioita, rakastat yhteyttä, mistä kuultiin alussa. Saat sieltä uusia virikkeitä ja mietittävää, niin kuin kuultiin. Rakastat kaikkia Jumalan ilmoitusta, niin hyvin käy. Olet voittaja. Rakastat Kristusta yli kaiken. Olet voittaja. Periksi ei anneta. Me pyrimme täydellisyyteen. Jatkuvasti. Olemaan kuuliaisia myös siinä. Kun sitten ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luku avataan, niin täällä sanotaan mielenkiintoiset sanat. Jakeesta 1. Samoin te vaimot, olkaa alamaiset miehillenne,
että nekin, jotka ehkä eivät ole sanalle kuuliaisia, vaimojen vaelluksen kautta sanoittakin voitettaisiin. Kuinka moni rouvista nyt nostaa kädettä, ihan helppo juttu. Minä en suutani avaa, vaan minä annan hänen nähdä, kuinka vaellan puhtaana ja pelossa Jumalan kunnioituksessa. Pidetään pikkuhiljainen hetki ja annetaan sanan mennä syvälle. Sanoittakin voitettaisiin. Ei aina tarvitse. Se koskee meitä kaikkia. Vaan voitan veljeni, sisareni, vaan osoittamalla rakkautta häntä kohtaan. Hyväksyntää, rakkautta. Mutta erityisesti, miksi tämä sanotaan muuten erityisesti vaimoille? Inkkuhan voisi suomentaa tätä, että miksi tämä? Et tiedä, joo, no idea. I have no idea, miksi se sanotaan erityisesti vaimoille. Niin, no miten se nyt meninkään se väärinymmärrys? Alistavat vaimonsa täysin. Joo, kuulitteko kommentin? Miehet ovat ymmärtäneet väärin ja alistavat vaimonsa. Ja sitä kun tapahtuu, niin arvatkaa mitä Kristus tekee. Nimimerkillä kokemusta on. Hänen kätensä tulee niin painavana meidän yllemme, että siinä on leikki kaukana. Ja meidän suhteemme puolisoon muuttuu ihan täysin. Me olemme valmiita uhraamaan itsemme hänen puolestaan niin kuin Kristus uhrasi seurakunnan puolesta. Tällaista esiintyy. Ja siihen puututaan. Omassa elämässä ja seurakuntaelämässä. Niin ei saa tapahtua, mutta sitten tämä osuus, kun ei käytetäkään omaa asemaamme väärin, vaan vaimojen vaelluksen kautta sanoittakin voitetaan, koska he ovat alamaiset miehelle. Sitten vielä ensimmäisen Pietarin kirjeen 3:20. Oikeastaan 18. Sillä myös Kristus kärsi kerran kuoleman syntien tähden vanhuskas vääräin puolesta johdattaaksensa meidät Jumalan tykö. Hän, joka tosin kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä, jossa hän myös meni pois ja saarnasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset, kun Jumalan pitkämielisyys odotti Noan päivinä. Jumalan pitkämielisyys odotti Noan päivinä. Jumalan pitkämielisyys odottaa tänäänkin, mitä hänen omansa tekevät, mitä me tehdään. Halutaanko me olla kuuliaiset Jumalan sanalle? Kun tänään tehdään näitä päätöksiä jälleen tässä tilaisuudessa, me ei haluta yhtään tilaisuutta pitää niin, ettei ihminen pääse tekemään ratkaisuja. Että me täältä estettäisiin, älkää missään tapauksessa mitään hyvää päätöstä tehkä. Vaan mieluummin kannustetaan toisiamme siihen, että me sanotaan Jumalan sanalle aamen, vaikka se sattuisi kuinka lujaa. Vaikka se tuntuisi miltä, me sanotaan, koska näin on kirjoitettu tahdon tehdä kirjoitusten mukaan. Kuinka monella teillä on kokemusta siitä, kun mennään ohi kirjoitusten eikä tehdä Jumalan sanan mukaan, kun tulee huono olo? Meillä monilla on. Kuinka monilla teillä on kokemusta kompuroinnista? Mutta tänään, kun luovutamme koko elämämme jälleen Kristukselle, hän auttaa meitä. Sakaria profeetoi, hän on auttaja.
Hän on auttaja. Hän haluaa auttaa meitä kuuliaisuuteen. Meillä on ystävät vielä paljon oppimista hänestä. Yhden asian vielä loppuun sanon. Mitä me menetetään, jos me ei olla kuuliaisia? No, me voidaan menettää ensirakkaus. Ja se kun menee, niin paljon on mennyt. Me voidaan menettää ensirakkaus, kun emme tottele ja ole kuuliaisia. Me voidaan menettää ilo, kun emme ole kuuliaisia. Jos mä kysyn nyt teiltä, että kuinka moni täältä haluaa menettää ilon, niin tuskinpa kukaan nyt rupeaa valtavasti käsiä nostelee, vaan haluat, jos se on osaltaan mennyt tietyllä elämän alueella, haluat sen uudestaan itsellesi. Ja hän antaa sen uudestaan ja antaa syvemmän kuin koskaan aikaisemmin. Me voidaan menettää rauha. Kuinka moni teistä on joskus ollut levoton? Eikö se ole ihanaa yhdessä palvella Herraa? Eikö rakentua yhteistä uskosta, kannustaa toinen toisiamme, kun menetät rauhan, tule äkkiä takaisin hänen luokseen ja ano kuuliaisuudessa rauhaa. Miksi minun sieluni olet levoton? Vielä minä saan kiittää, nähdä hänen kasvonsa valkeuden. Miksi sieluni on niin levoton? Kun me ei olla kuuliaisia, me menetetään liian paljon. Sen tähden kutsun teitä kaikkia kuuliaisuuden tielle. Muistutan sitä itseäni jatkuvasti. Kutsun teitä kaikkia kuuliaisuuden tielle. Kun hän sinulle sanoo ja puhuu, mene, puhu, päästä, tee. Keep it simple. Pidä se yksinkertaisena. Kun hän puhuu sinulle ihmissuhteista, niiden kuntoon laittamisesta, anteeksi pyytämisestä ja eri asioista, tee se vain, kun hän sinulle puhuu. Ja kannustetaan toisiamme siihen. Me voidaan menettää myöskin sitoutumisen, uskollisuuden, sitoutumisen. Täällä on ihana seurakunta, johon monet ovat sitoutuneet. Minä palvelen Kristusta tässä seurakunnassa. Tervetuloa mukaan. Ensin annat elämäsi Kristukselle, sitten menet kasteelle. Ihan reippaasti vaan. Tottelet näissä ensiaskelissa. Sitten täytyt Pyhällä Hengellä, pyydät ja anot ja täytyt. Ja sitten pyhityksessä ja yhteydessä, sanan murtamisessa ja sanan ja rukouksessa ja leivän murtamisessa pysyt, sitoudut. Jos menettää sitoutumisen, on tuuliajolla. Ja nyt kun yhdessä rukoillaan, niin voi tehdä hyviä päätöksiä. Emme tiedä, paljonko aikaa on jäljellä, itse kullakin. Mutta tänään voidaan tehdä hyviä päätöksiä. Tänään voidaan anoa hyviä asioita. Tänään voidaan pyytää ja anova saa. Hän on auttaja, profeetoi Sakaria. 500 vuotta ennen ja sitten tuo toteutui. Hän tulee nöyränä aasintan varsalla. Toiset huutavat hoosiannaa. Toiset jäävät sivusta katselemaan. Ja mulla on aina huoli niistä sivusta katselijoista. Aina. Ja haluaisin ihan millä tahansa vetää heidät yhteyteen kokemaan Jumalan rakkautta ja kasvua Kristuksessa yhdessä. Herra, tässä me olemme ja tunnet meidät ja tiedät meidät.
Kiitos, että olet auttajamme, armahtajamme, hyvä paimenemme. Herra, auta meitä tässä lopun ajan taistelussa, että olisimme voittajia kuuliaisuudessa sinulle. Herra, auta meitä olemaan kuuliaisia, mihin tahansa vietkin, kenen tykö tahansa johdatkin, auta meitä tekemään tahtoasi. Kiitos, että siunaat tätä seurakuntaa ja tämän seurakunnan kautta kaikkialle maailmaan levitköön voittava evankeliumi. Herra, siunaa jokaista, jonka sydän on arkana tänäänkin edessäsi. Voi kumpa auttaisit. Voi kumpa armahtaisit. Kiitos, että sinä olet meidän auttajamme, meidän armahtajamme. On ihana jäädä tänäkin joulun aikana sinun hoitoosi, sinun täysi hoitoosi. Sinun vitsasi ja sauvasi lohduttakoon meitä. Kiitos, että siunaat joulun aikamme. Anna sydämemme valmistautua tämän maailman hälinen yläpuolella siihen, mitä todellinen joulu on. Anna meidän levittää rakkauden sanomaa omaan perheeseemme ja sitä kautta kaikkialle. Siunaa läheisemme. Siunaa sukumme. Lapsemme, lastenlapsemme. Kiitos Jeesus, että tällä paikkakunnalla sinä toimit väkevällä tavalla ja pelastat vielä monia. Herra, auta niitä, jotka ovat syrjässä, tänään nousemaan, sitoutumaan. Minä sitoudun pyhien yhteyteen, Jumalan seurakuntaan ja palvelen siinä sillä lahjalla ja sillä, mitä minulle on annettu. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Aamen. Ettekö kuule? Sateen kohina kuuluu. Ettekö kuule? Sen tähden minä sanon teille, teroittakaa sirppinne, teroittakaa vikaatteenne, teroittakaa kirveenne ja vesorinne ja pankaa purjeet kuntoon, sillä sateen kohina kuuluu, ettekö kuule, sateen kohina kuuluu. Teroittakaa kaikki ne rakkauden aseet, jotka minä olen teille antanut, teroittakaa, sillä minä annan sataa joka miehen pellolle. Teroittakaa ne aseet. Älkää katsoko kateellisena toinen toisten ja sarkaa, vaan tehkää se työ sillä aseella, minkä minä olen teille itse kullekin antanut. Sillä kaikki työ on yhtä tärkeää minun elovainioille. Teroittakaa. Teroittakaa ne rakkauden aseet, jotka minä olen teille antanut, sillä sateen kohina kuuluu. Ja sinulle minä sanon, sinä minun palvelijani, jonka kirveen terässä on suuri monttu. Sen on vihollinen tehnyt. Sinä olet yrittänyt sitä teroittaa, mutta se monttu ei ole lähtenyt minnekään. Anna se hetkiseksi minulle takaisin, niin minä annan sen sinulle jälleen, terävänä,
niin kuin silloin alussa. Minä annan sen yhtä terävänä, niin kuin silloin alussa, ja sinä saat lähteä uudelleen minun työhöni. Ja sinä saat iloita ja riemuita, kun puuta kaatuu, kun kirves on terävä. Sillä sinunkin pellollesi minä annan sateen. Teroittakaa siis kaikki ne rakkauden aseet, jotka minä olen teille antanut. Sillä sateen kohina kuuluu jo. Amen. Marketta, ole hyvä. Joululehdistä sanon, että nyt kun jos ostatte joululehtiä tämän kuun aikana, niin saatte 10% alennuksen lehtiin vielä. Ja ensi sunnuntainakin, jos myös kyllä käy. Niitä on jonkun verran tuolla, että kyllä riittää. Siunausta seurakunnalle. Joo. Amen. Tässä vasta oli yhden vasta uskoon tulleen kanssa tekemisissä. Se ensirakkaus oli suorastaan käsin kosketeltavaa, mikä hän oli Jeesukseen. Ja sitä, kun Paavokin tuossa toi, niin toivotaan, että se leviää. Se on tarttuvaa tautia. Sitä rukoillaan. Tuisiko kuoro vielä tähän lopuksi?